Niin. Tai tässä niin, niin ei siellä sisällä voi edes käydäkään nyt. Joten, tai niinku siellä, niin, siellä pääsee alakertaa käymään. Sisällä, niin. Tässä on sitten tää tota, sisääntulo, että tässä portti ei ole vielä valmis. Mut sisääntulo halli, että tässä käytännössä mä teen kaikki seinät mahdollisimman viimeisen päälle valmiiksi. Ja sit sen jälkeen vasta katon niin noi, että minkä, miten mä koristelen se. Et koska toi oli alun perin ulkoseinää toi pääty, ne. Sen takia se näyttää tommoset valmiilta. Nep. Enemmän valmiilta kuin muut. Sitten käydään vielä siellä valtaistuinsalissa, mistä mä en tiedä yhä, että se on mysteeri, että kuka se poisti. Poisti, että täältä ei löydy mitä siinä sitä. Olisi? Oliko se vaan pelkkää... Valtaistuin. Mutta ei se ole mikä kuitenkaan, mikä, mistä niinku teet se goldista tai mistä vastaavasti tehty. Eikö se olisi toneen? En mä tiedä, mitä sillä olisi käynyt. Ehkä nää on just nää sotien aikana tota... Miiko on heitetty tota... pois vallasta ja sit se on niinku... Teki Napoleonit ja tuli takaisin. Mut valtaistuja puuttuu vielä. Tässä sai pikkusen tapella ton tota laavalattian takia. Niin noitte lippujen kaa, kun mä laitan ne tänne. Ja toi tota game rule piti kans ottaa pois. Toi katto nimittäin tota ehti kans palaa kerran. Niin, poroksi tästä talosta. Piti ottaa se pois päältä, niin nää laava sinne pystyy olla tässä. Jep. Tässä on ollut monta mutkaa matkan varrella. Jep. Et jep. Tää on niinku... Ja samoin tää laava oli ihan mahdoton laittaa survivalissa. Mä yritin tosi kauan. Tässä oli vielä laava järvi about tässä kohtaa, missä me nyt seistään. Tässä oli laava järvi. Mikä me yritettiin itse sun kans vissiin tyhjentää tonne yläkertaan. Joo, joo. Se ei vaan, se ei lähtenyt valuu saman lailla, kun mä laitoin sen myöhemmin kreatiivelle, tällä että se menee tasaisesti. Niin, joo, siis se on. Sen kaa on niin kuin useampi 10 tuntia tapeltu. Jep. Siinä sai lykosat kyytiä muutaman kerran, kun tonne laava lenteli itse kukin, ja sit se on laitettu kreatiivelle loppuun. Ja nimenomaan tästä mä putosin. Tästä mä putosin alas kaikki mun kamojen kanssa. Reilu vuosi sitten. Vajaa vuosi sitten. Ja sit tuli paha mieli. Erittäin paha mieli. Tuolla ylhäällä ei oo vielä mitään. Sinne tulee eikä täällä alhaallakaan. Eikä vai pääseks et sinne? Eli tästä oli alun perin portaat. Portaat justiinsa. Mut sit mä käänsin ne portaat tälle puolelle. Todennäköisesti vaihan näitten paikkaa vielä uudestaan. Et sen takia mä niinku levennän tätä vielä. Pidennän. Niin sit toi laava paluu. Mä hyppäsin jo tänne alas. Sun arkammia. Joo. Tää on nyt käytännössä myös sun base tässä sit samalla, että... Niin, koska mä oon vaan heittänyt sinne kaikki. Täällä oli alunperin mun sänky. Koska tän piti olla tän linnan alunperin vaan tää valtaistuinsali. Niin... Sitäkään mä en tiedä, kuka mun sängyn täältä otti pois. Siinä itse, kun se siirrit, se on täällä se sänky. Ei, se on eri sänky. Se on eri sänky. Tässä oli ihan punainen sänky. Joo. Et täällä mä en tiedä, teeks mä tänne edes mitään enää. Voi olla, että mä täytän tää ainoastaan. Niin. Niin, täällä on sit iso tota... Just iso sokkelu näitä portaita. Ja täältä löytyy mun arkkammia. Ja tässä arkkammiossa on ideana justiinsa se, että ne on mahdollisimman helppo päästä kaikkialta. Mitä tällä hetkellä ei todellakaan ole. Tää on ihan mahdoton päästä käytännössä. Niin. Tää on vähän, kun tää on vielä projekti, niin... Sit tää niinku tää tavallaan... Tää samalla tavalla kuin se mun varasto, että niinku kaikki tapahtuu sit täällä näet. Jep. Lokkeja siirrytään tänne vastaavaan. Ehkä siirtyy sit vähemmällä käytölle, jos niinku tota... Ja täällä on just tämmöset niinku... Käytävät näin. Mä kelasin alun perin, tänne tulisi jotain kryptia. Et niinku hautoja tänne. Niin. Seinään. Niitkin on siinä... Olemme näytetty jo niitä. Ei me ole vielä näytetty mitään hautoja, mitä täällä on. Niitä on tosiaan. Joo. Myöhemmin. Tietysti samanlaisia. Että ei kauhean tehokasta oo, kun nää on näin kaukana toisistaan. Kun tää näyttääkin. Siinä kans kattoo, mä kelasin, että nyt mä halusin vaan saada tämän valmiiksi, jotta mun niin, tässä on nyt tällainen lättäkatto. Ja et sen takia tässä on kaikki sulkerboxit vaan heidetty tänne. Mä oon samoin mun työkalut ja sänky, koska mulla ei oo vielä sitä nukkumapaikkaa. Nukkumatorni ei oo valmiina. Ja täältä pääsee sitten... Tosta pääs aikaisemmin gladiaattoriarenne, kunnes mä blokkasin ton. Tein se loppuu sen alu. Niin sit mennään tänne. Niin tää menee siihen torniin sisälle, joo. Mennään se tornista, mutta itseasiassa sit siihen metroasemalle suoraan, joo. Voidaan se metroasema nopeasti käydä, mutta siellä ei mitään. Tai mä kuvaan, niin joo, kun mä vaatin sitä, että pääseekö sit nopeita pois vai pääseekö täältäkin jotenkin järkevästi. Tässä näkyy tuo äskeinen reitti, näin huono mä oon
mittaamaan noita etäisyyksiä. Piti vähän suunnistaa tuolta varastolta. Mulla ei ole mitään hajua, missä korkeudessa se on. Että mä pääsisin tänne. Mut tossa on tosissaan ton päällä. On, se on ton mallinen se pohjapiirustus siinä niin tornissa. Niin tää oli käytännössä ensimmäisiä juttuja, mitä mä tein tässä servulla. Niin mä kaivoin tänne tohon 12 blokkiin asti. Nöp. Ja tuo, menemme ihan alas asti. Joo. Että tässä on aikamoinen työmaa tehty. Sitten mä en muista, kuka lisäsi jossain kohtaa tähän. Mä lisäsin tänne sen takia, että meillä on tänne Etheriin vähän bisnestä. Mutta tää tosiaan connectaa siihen samaan portaaliin. Niin, että se ei minne normi. Muualle. Joo, se oli myös vähän testi siitä niinku, että se on vähän testi siitä, että minne toi lähtee, että jos olisi lähtenyt ihan muualle, niin olisi ollut vaikka ripsauttaa rikki tämän portaan. Tänne menee just tota, sinne mun kaivokseen, se on ihan tässä lähellä. Näkyy tuolta, tota, jos on Optifine, niin se on tää tunneli. Menee sinne isolle kaivokselle, mikä oli tässä ihan videon alussa. Täältä on löydetty, käytännössä mun ekat timantit oli varmaankin itse just tässä missä. Tässä on, hei, Unescon maamerkki, ensimmäiset timantit. En oo sata varma, niin ei voida merkata sitä. Et ekat timantit mä oon hakannut ihan normaalisti. Ja sen jälkeen kaikki timantit mä oon jättänyt siihen, kunnes mä sain sen ekan timanttipikkakseen kehitettyä Fortune 3. Eläät ei ollu näin viisaita. Joo, sä et tajunnut sitä tehdä. Mä ite näin hirveesti vaivaa siihen, että saa kaikki levelit ja muut. Niin nyt tässä ei enää kuole, niin nyt nää levelit on kerääntynyt ihan jäätävän. Et kuolessa ne ei lähde pois myöskään. Tää menee sinne metroasemalle. Tää on vähän patenttiratkaisu sitten metroasemalla. Jää. Pääsee helposti. Jep. Ehtymätön ja jumalainen kuningaskunta, näinkö se oli? Kyllä, se on näin. Ehtymätön ja jumalainen kuningaskunta, kyllä. Käydään vielä kattoo. Nyt ei sinne torni ylös päästä. Siellä ei oikeastaan oo mitään muuta kuin toi enchantment table. Muuten tonne ei pääse tällä hetkellä. Jee. Et siellä näkyy just ja just, että portaat on. Ylimmästä kerroksesta on kaksi ylimpää. Mut muuten en oo vielä ehtinyt niitä tehdä. Niin sit mennään tästä vaan ulos. Blueprinttejä tota. Eli taloin. Tossa nyt toi... Se on harmi, ettei pääse ihan näyttää tota, mutta toi yksi siipi on valmiin nyt jo. Mikä menee tuohon tornille käytännössä. Mut sit kun sinne niin. Ei pääse mitenkään, niin... Ei siellä ole vähän. Ja tässä vaan... Tästä näkee tästä kuvakulmasta varmaan parhaiten. Dirtil mä oon vähän... Voi saamari. Noniin, tästä itse näkeekin vähän paremmin, ei haittaa. Tuohon tulee sisäänkäynti, eli toi linna alkaa käytännössä tosta. Sitten sen sivuilla on tossa oikealla puolella on tallit, ja sitten tää puoli, tähän tulee blacksmithi. Ja sitten johonkin tähän kohtaan, mä en ole varma kuinka iso se pitää olla. Ois tulos mun oma automaattinen uunijärjestelmä, että se olisi vähän helpompi farmata. Sitten tonne ylös on tulos toi neuvostosali, ja tuohon tulee ruokailusali. Sitten sinne taakse tulee noita makuusaleja. Ja tästä kuvakulmasta ei hyvin näe. Mut et sit tonne on tulossa tonne ihan taakse. Niin makuusaleja ja mun omat sviittitorni. Siitä ei tuu ihan niin korkea kuin tästä ekasta tornista. Ihan vaan sen takia, että koska se on eka rakennus tällä servulla, minkä mä oon tehnyt. Niin mä haluan, että se on korkein, mitä mä teen. Ainakin tälle alueelle. Sitten tästä näkyy toi... Muuri. Siinä ei pysty kävellä päällä, koska mä en jaksanut tehdä siitä tarpeeksi leveä. Se olisi vaatinut liikaa materiaaleja. Siis varmaan kun katsoo, kuinka pitkälle se menee, niin tajuu miksi. Tietysti ei niin käynyt siitä, että siinä olisi tarkoitus kävellä, että mikään torni ei yhdistä tähän muuriin tai mitenkään vastaavaa. Ja sitten tuosta tallistakaan kanssa mä en ole vielä varma. Tää blacksmith tulee olemaan ton kokoinen, mutta talli todennäköisesti vielä muutana. Toi katto on ihan järkyttävä, että siihen mä teen kyllä vielä jotain. Ei hätää. Täällä kans hevostalli, se on jengi. Meistä. Ihme hevosta, tai sun hevonen on hevos, ei tää vissiin muita oo. Yeah. Hevä pitää palata huolta Idriksestä. Patrik katosi jonnekin. Mm. Tää on vähän sisusta. Vähän on yrittänyt sitä aloittaa. Jep. Et sitten... Tässä on just tää pääsisäänkäynti. Tähän tulee sisäänkäynti. No nyt on hirveen näkö toi laatikot. Muuttolaatikoiden päälle. Mä koristelen ne tottakai vielä, että ne ei jää tommosiksi. Ja sit niitten päälle tulee kaksi patsasta. Tää taas voi käydä äksillä, ne... Joo. Skaala tulee, mikä on. Sun pitäis tehdä sellaista, että yksi jalka on tossa noin. Molemmin sit on sellainen kolossus, tiiätsä? No se olisi vähän liian jalka molemmille.
Niin, se tulee isommaksi toi torni. Mutta joo, nää on näitä projekteja. Tästä näkyy toi, sillä kun puhuttiin siellä Yken tota... tuossa seinäjön tornissa, niin tässä on tää vuori, mitä sä muokkasit. Joo. Tää oli ihan hirveän näköinen tää seinä. Tässä näkyy pelkästään cobblestoneja. Korjasin se kokonaan, lisäsin tuo järven tonne ylös, jotta mä sain tekosyy tehdä tää hienon puron tähän. Ja tässäkään ei ollut järveä ollenkaan, et nyt siinä on. Sitten tässä on tämmönen makea pikkusilta kanssa. Ep. Täälläkin on itse asiassa nimi, tää on possukumpu alun perin olla. Sen takia tässä oli... possukumpu. Kymmenittäin, se on naturaalisti tullut ihan järkyttävästi possuja tähän päälle. Tässä oli ennen paljon isompi sellainen nyppy tässä kohtaa. Joo. Siinä on, tässä on jotain kuvia mulla oli. Ja täällä on sit merkkinä just mun lippu, että tästä alkaa mun alue. Ja täältä löytyi vanha Yken alue, mikä käytännössä täällä ei oo enää mitään jäljellä, koska hän ei enää pelaa tällä servulla. Ja se kans syy, miksi mulla on tää mun muuri menee tälleen hassusti tossa. Tän järven vieressä. Joo, se tässä oli alun perin just. Niin, et täällä alue on ravine tän alla. Niin, tää pitäis vähän korjaa vielä. Jep. Et mä tykkäsin tästä muodosta, ja tykkäsin tosta justiinsa, et siinä tulee tommonen niinku vesiputous. Ja sit tää oli ihan järkyttävä iso projekti, mä en tiedä pääsis mennäkin korkeammalle missä näkee. Niin löytyy tää... järvi. Tässä ei alun perin ollu mitään järveä, eli kaikki vesi mitä näet tällä hetkellä, me ollaan ite tähän laitettu. Joo. Ja siis täytetty kokonaan tää maa tästä kanssa. Tässä oli kaikki... Sitä sä hauskaa, että tossa oli alun perin järvi, minkä Yke joskus täytti. Sit me tehtiin tähän järvi uudestaan. Jep. Se on se ku... Luonakin. Mä oon psykoosi iskee, niin sillä on se iskee. Ja tossa on tommonen Aarsaari, missä on kans vähän tehty. No. Tuota, salareitti, mutta se on sen verran kaukana. Ja nyt kun me muudettiin sen saareksi, niin sinne ei pääse muulla kuin veneellä. Joo. Se on vielä vähän, tarkoitus olla vielä sellainen mysteerin saari siellä. Ja se olisikos jossain kaukaisessa tulevaisuudessa käydään siellä, niin siellä löytyy aarteita ja mysteereitä. Ja tässä on... Tää varmaan puretaan tää tästä näin, mutta... Tää on ihan makea, tää voisiko mäkin jättää. Ei tolla väliä. Tässä on tää... Mikä revoluutio on suomeksi? Vallankumouksen aukio. Vallankumouksen aukio. Jep. Joo, tästä tää Yken vallankumous lähti. Jep. Ja sit tässä on uusittu asema. Tää oli ihan järkyttävän näköinen. Tää... En mä tykkää tästä vieläkään, mutta tää on hienompi. Joo, tää oli vähän sillä, kun mä aloin sommita tätä uudestaan, niin mulla oli tuota lasia mukana, että niinku... Käytin ne kaikki stonebrickit, mitä löysin. Niin. Ja tää tota... Tää junarata menee mun sinne uudelle palatsille. Projekti Versaille siinä asti. Joka on sekin aika kaukana, mutta sielläkään ei oikein mitään järkeä vielä käydä, koska se on ihan siellä rakastelmää. Siellä ei muuta kuin perustat vasta. Se on aika tuollainen linnatyyppinen projekti, et... Niin. Siellä on materiaaleja kerätty. Linnoja pitää rakentaa mahdollisimman paljon. Jep. Sitten tässä menee näitä ykkärakentamia teitä sen beissille ja sitten takas sinne Forgen eteen. Tuo lippu ei nyt ihan näyttää. No kyllä se jotenkin näkee. Pääsee kiertää. Tää on lippu muistaakseni jonkun maakunnan vaakunan kanssa. Tai kunnan vaakunan, miten nyt meneekään. Mä oon näin tyhmä näissä, mä en sillä tiedä. Jep. Se oli vissi, muistaakseni, olisiko se ollut just sama kuin toi torni? Niin. Toi menee vaan Nether-portaalille, et... Sillä mitä muuta. Mä olen samanlainen tie. Itse asiassa näkyy tästä just toi. Joku ei näykään. Unohda. Tullaan taas tähän näin. Jep. Nyt lähdetään vaan eri suuntaan. Joo. Eli nyt... Matka jatkuu vielä. Jep. Tässä ollaan käyty. Nyt ehdottomasti pisimmälle tutkimusmatkalle, mitä tässä on. Onks tää maantie? Tää on maantie 3. Joo. Mikä yhdistää ne kaikki tällaiset eri pitäjät tänne näin. Tää vois kyllä nimeä joskus Etelämaantiestä tai muuks. Niin, minne kumpaan suuntaan tää menee? Tääkö tää menee pohjoiseen? Tää on Etelä. Ei oo, kun tää on pohjoinen. Ei, kun pohjoinen mun piti sanoa, anna olla. Noniin, ylöspäin pohjoinen. Näin hyvin mäkin osaan. Meni jotenkin nimet sekaisin. Ja nyt tullaan tuohon Leeviniemen kaivoksiin, jotka nääkin yhdistyy vielä niinku niihin samoihin kaivoksiin, missä me ollaan oltu.
Niin, että ne on kaikki yhdessä, kun siellä on niin paljon hakattu. Tässä on... Tää on lampila. Ja tässä on lampi. Ja... Ei käytännössä mitään muuta. Tänne meidän piti mennä ekana. Joo. Tää on hauska nyt, kun mulla on toi Optifine justiin, sen näkee ton... Näkee ton... Niin vankilan kans tänne. Joo. Se on makea. Siellä on kans tota meidän... Niin päärakennusta. Tuolla ihan, ihan horisontissa näkyy toi vuori, minkä takana oli se ydintestausalue. Joo. Mä ite näen niitä, niin. Vaikka mä otan info. Ja tästä on se kaivettu hiekkaa. Jäätäviä määriä. Itse asiassa sandstone, jotka on hakattu tuota eri projekteja varten. Näitä näkyy tässä kohtaa. Missäs? Täällä näkyy. Ai niin, hei tästä tuota. Mä en varmaan mennä, että mä nyt jotenkään sulla, mutta tietysti sä pääset veneellä. Joo. Tästä. Tätä tunnelia pitkin. Sä pääset aina Keisariniemeen asti. Tunneli? Tää yli, joo, tästä on vesitunneli. Sä oot tämmösi pitänyt. Joo. Kun tuossa oli niin monta tuota jokea, mitkä yhdistys sinne, mä olisin, että tähän on pakko tehdä niinku joku tunneli tähän. Joo. Niin, että se toimii. Niin. Että nyt sä pääset veneellä sinne asti. Kun mä pääsen enää takaisin. Mutta joo, sä näytit jo se louhoksen. Sieltä ei oo mitään muuta. Täällä ei ollu muuta. Niin sit katsotaan vielä se perällä. Vähän joo, perällä. Se on käynnys viimeinen kylä, tota, mihin menee tie. Se olisi makea, jos näin lähelle, mut silti tällä vähän kauemmas. Jos pystyy spawnaamaan niitä 1.14 kyliä. Niin. Koska tätä on tutkittu niin paljon maailmaa, niin pitää mennä monen tuhannen blokin. Se on Perälän tori. Perälän tori näyttää tähän Kontulalta. Tää on siis tää on just ideaalisen, niin kuin, että tota... tota ne... Tää on tämmönen... Tää on tämmönen meidän Minecraft-maailman korso. Joo. Oliks siellä jotain? No siellä on se taukotilat ja... Ne ei joo, käy. No, kyllä me voidaan sinnekin mennä. Jäväli vaan uskaltaa tiputtautua tällä... Muulla tarvikkeja. Niin, siis tässä on myös vielä tää... Täällä on paljon... Metroasemakin. Työturvasta välitetään. Joo, se on just tota... Missä oli metroasema? Oliks se jossain välissä? Joo, se on tässä välissä just. Okei. Okay. Ui, no niin, nyt mä tipuin tänne alas. Ja luonnollisesti spawnannu laava jäi. Joo, niin on. Alla. Toi on tosi makea. Ja täällä on tää. No, taukotila. Missä tota, työläiset voi ihanasti rentautua, siellä on ruokaa koko kansalle. Niin. Voi olla, että se on homeessa, mutta se on silti ruokaa. Jep. Homeessa tulee vaan lisää proteiini. Näh se on. Nyt on kans tota... Kiva kävellä. Nyt sanotaan ainakin se metro, se on vielä ihan niin, meidän se tippuu. No, tää ei oo mitään turvakaitetta. Ai, noni. Noni. Ei oo turvakaitetta, se oli se... Ei ne ehkä just lausetta sanoo loppuun, se oli jäänässä. Se oli just kans se niinku, et... Se idea vähän tässä niinku kaivoksessa. Tää on tällanen... spiraali tota tonne alas. Niin joo. Tää on missä sit mä heppasin alas. Joo. Ja tää tosiaan menee just sinne Keisariniemeen asti tää... Täs näkee vähän kuin... Metro. Mä näen kuvaa. Tää on just ollut sillä lailla, et sit kun tota... Pitää just mennä esimerkiksi siellä... Oiii! Kuinka pitkälle sä tipuit? Okei, et niin pitkälle. Yks kerralla. Kyllä just sen takia näet metro on tehty, et... Pitää tuoda materiaaleja tota... Koko ajan sinne... Linnalle. Niin se on vähän... Hirvittävää tota... Kävellä just koko ajan ne matkat. Täällä on tosiaan... Täällä on mistä tota... Tähän Servun Gucci-vaatteet. Näilläkin on olosuhteet kohdallaan nää tota... Täällä niin, tää on enää hauskautonta silti. Siellä on vähän kettuja laitettu. Joo. Parhaimmat, Servun parhaimmat Gucci-turkikset tulee täältä. Ai helvetti. Tää on ihan sikamakea kans tällä hetkellä, kun näkee noin tuolla kaukana horisontissa noin kaikki tornit. Jep. Tai näkee sumua. Niin. Vähän pelipreferenssistä. Kansi Optifine lataa, pystyy ihan päättää kuinka pitkälle se lataa. Tässä on vaan se tällä hetkellä, että Servun render distance on, sanoit se 10 chunkia. Joo, se on 10-12. Joo, ja sitten mulla on tällä hetkellä Optifine lataa sen 40 chunkia. Eli käytännössä mä, siellä missä mä oon jo ollut, niin se, ei, se näyttää yhä ne chunkit. Mut se on sillä eteenpäin seinältä 40. Niin, se on sinänsä vähän kikkailua, koska
jos Minecraftissa lataat oikeesti 32 trunkkiä, niin kaikki tavallaan tapahtuu silloin. Eli 32 trunkissa. Että jos sulla on vaikka jotain mobeja, mitä sulla on siellä, niin ne tavallaan elää siellä. Niin. Mutta Optifine ei tavallaan niinku aktivoi ne trunkkeja. Niin, niinku tällä hetkellä mä ainoastaan näen ne, mutta ne ei ole aktiivisia. Jep. Eli jos meillä on joku reili tuolla keskustassa, vaikka mä näen sen reili, niin se ei liiku se minecartti siellä esimerkkinä. Niin. Mut siinä on sitten just niin se, käytännössä tuo, ite mä tykkään siitä immersiivisuudesta, että mä näen tosi paljon ihan pitkällä asti. Sitten tässä myös toinen vankila. Se on tuolla sikamakea. Ei, nyt tuli muuten kans, nyt tuli täydellisuutisia. Täältä vastas Tim Haddorn Game Servicen staffilta, että Serun upgrade saattaa tapahtua hetken mennä hyvänsä. Mm-hmm. Että sehän nyt joku suuri move ei tapahtu. No niin, ei tarvitse enää kestää lagaamista timeoutteja. Joo, tää on nyt toiminut ihan hyvin. Tänään, no mutta just nyt kun laitettiin rekordi päälle, pitää varmaan useammin kuvata. Se on vaan sillä, että sit sitä suojan välillä sitä, että tää niinku tökkii ihan jäätävästi. Joo. Täällä on kans. Niinku just, joo. Näin just tällasen. Joo, älä tapa sitä, kun siellä on vittu silloin tuolla name tagi. Älä tapa sitä. Kyllä se, en mä tiedä hyökkäisi, kun se on just laitettu tollaan, niin kyllä se ei hyökkäisi. Toikin on niinku spavannettu sisään, mut se olisi niinku tota, tollanen koriste. Et koriste. Silti esim. Niinku voi ottaa mitään emeraldeita vastaan. Tässä tosiaan tää, mihin ne vangit tulee junalla tuolta laiturilta, ne tulee tähän näin. Ja sit sä voit kävellä tän koko tien tänne vankiselliin ja tiputtaa sen tästä näin. Mä oon vielä tehnyt tähän se pistoni, et sä voit hypätä tavallaan tuonne vankilaan, mut sä et enää pääse takas sieltä, tosta vankilakatolta. Ei tää toimi. Ei toimi, eikö sit niinku tiiä, sä hyppää nyt siitä. Ja nyt kun mä otan tän takas, niin sä et enää pääse hyppää tähän blogille. Mä en päästä nyt ketolle kokeillaan edes. Niin, en mä tiedä, idea varmaan olisi, että sä hyppäät katolle. Tää on nyt vähän tällainen. Tää vähän meni tässä, tää on idea. Pitää olla sellainen operatiivinen vanki. Et. Mut sit tässä on just idea se, että sit, jos sä niinku koetat paeta, niin sä niinku tiput tonne laavaan. Et jos joku on joskus saanut vankilatuomio. Nöö. Ja kaikki on ollut siinä mukana, niin sit mä laitettu silleen, että se on pistetty Adventure Modeen. Joo. Se on vähän hauska. Ja me nyt pitää tehdä kyllä joku Leap of Fate nyt täältä tonne alas. No sä nyt varmaan otan damage, mut tietenkään vangeja ei tule. Tässä on vaan mitään. Se, että mun kamat hajoaa kohta. No, kyllä ne vielä yhden osuma ottaa. Nyt hajoaa kaikki. Ei ne ostanu osuma. Noniin. Ei tässä luota mikään muu kuin kengät. Ei ne ottanu. Noniin. Tässä. Jep. Sitten nyt näkyy tuolle tota isompaa linnaa. Tossa on sikamakea, kun sä oot käyttänyt noin paljon tää värikästä lasia. Joo. Siinä tuossa pääsalissa on koko ajan noin värikkät lasit. Siinä on kans toi sama risti, mikä löytyy kaikkeat muualta. Ah, niin on, joo. Ei, täällä on muutama nimetty bossa. Täällä on Ville ja Saara. Bossot jossain täällä näin. Ah, no, mulla oli toi. Tää ei, ne on jossain täällä näin. Mut ne sit näkee, jos ne näkee. Tässä on justiinsa. Mä tykkään tosi paljon näistä väreistä. Väripaletista, mitä tässä linnassa on käytetty. Tässä on kans tämmöset pienet farmit. Nää on farmit ja ison linnan heti tässä vieressä. Jos se olisi pieni raja niinku mulla, niin sit se olisi vähän järkevämpi. Jep. Tietysti tässä kuningassa oli vieressä. Haisee vaan lehmänpaska. Ei voi mitään. Onko se? No ei se hevonen ole tää. Se hevonen on kadonnut jonnekin. Täällä on kaksi Royal Post Horsea, jotka on täällä jossain ollut. Se on Desmond. Niistä sitten on Patrick, ja se on kadonnut. No hevosta oli hirno, mä oon tollekin keksinyt nimen joskus. Ja tää on nyt jo, mikäköhän, en kyllä nyt täytyy saanut bunkerit lagata, että mikä portti tää on. Tää on etelän portti, joo. Niin, no etelässä se on. Ja tässä tällainen. Tää on, mä tykkään tää nurtsi, mikä tää tähän saat tehdä, tää on se. Samoin tää piha. Tässä on toi green concrete powder ja green booli yhdistetty. Niin tulee tällainen trimmat piha. Tässä on jo tää money shotti. Money shot. Tästä kohtaa. Tästä on meidän thumbnail. Mene pois eestä. Jees.
Näin. Käydään vielä sisällä. Sisällä kattoo. Täällä tosiaan. Noi! Täällä tota... Täällä on myös huone, täällä on tota niinku munkkien paikkoja. Barrakseja. Ruokasaleja. Kaikkea vastaavia. Ei oo mitään niinku... tyylkäviä. Tää on niinku eikö se... Just se hieno tota... Niin. Tässä mä tykkään eniten just tästä korkeudesta. Vielä yhden korkeammalle pääsee. Ai no. No niin. Mun linna ei tuu varmaankaan ole, kun ihan näin korkee. Niin. Tässä just se, että vaihtoehto oli se, että tänne... Tota... Olis tullut isompi huolit, jos tän olis tehnyt tätä, mutta mä just halusin tällaseen niinku... Tota... Jäätävän kokoisen tota... Salin tolle, missä... Keisari istuu. Jep, et kyllä pikkusen on tälle vähän kateellinen. Et nyt mä en pysty enää rakentaa, kun mä valtaistuimen salin tein just silloin tokana tai kolmantena rakennuksena tälle servulle, niin voi enää tehdä isommaksi. Niin, mieluummin mä teen sen linnan valmiiksi, myöhemmin katso, jaksiko tehdä jotain muuta. Jep. Mä ei tän linnan kryptees varmaan tarvitse käydä. Me mennään kuitenkin kohti sinne, mikä on hienomman näköinen toi tota, Rautavuoren luostari. Me päästään käyttää ekaa kertaa. TFHn tykkiä metroa. Tää on myös yksi hienoimpia, varmaan se keskustasema jälkeen tota hienommaksi tehty asema, kun mä oon kuninkaallisen tyyli tehnyt tänkin tota. Niin, tähän on vähän yritetty jo. Jep. Nyt pitää vaan, ei nää metrot toimi. Ei kun, no niin. Ei mä matka pysy. Tää on uusi versio lakaat. Joo. Tää ennen toimii ihan erilainen nää mainkartit. Se olisi ajatuksi vaan nyt W:tä. Tosta vaan tossa jarrupalikassa. Niin se silti liikkuu vaan niinku eteenpäin, samalla kun se liikkuisi eteenpäin, jos sä et olis ollut tossa jarru-blokissa. Mut nyt ne tosiaan niinku jarruttaa sitä, niin se laikaa. Tässä nyt... Jotenkin nää on nyt korjautunut, jotenkin tää servo on nyt parantunut sillä lailla, niinku, että näin nää lagaa nää maikit. Nyt jotenkin tulee poukkoilee ympäriinsä. Niin ainakaan yhtä paljon. Tää on aika basic tää asema. Joo, tää ei oo vielä niinku... Tai siis tällä siinä suuri osa näitä asemista on, tässä on... Niin. Kakkosblokin korkeudella tässä tonne brikki. Ja se on niinku... Siit tuli sitä metroasema. Se on ihan fancy. Nyt niinku... Jäätävät porukat tää... taas vaihtaaks. Kirkolle. Ihan cool snoop. Se on tota... No kaapa... Se on vaan ihan lyhyen. Mä tajusin nyt. Nyt sä tajusit sen. Mä olisin mä ihan vielä sana sitä. Tää on tota tällanen... Käydään siellä cool snoopis eka. Se on vaan niinku, pääseekö tänne jotenkin vielä tänne ylemmäs? Ei mun mielestä. Se on mun mielestä vaan niinku tällanen... Että sä voit kattoo tästä tonne nykyis tänne merelle. Tällä tyylikkäästi tästä, kun tästä näkee niinku... Ainakin mulla täällä mun renderissä se ei niinku näy mitään muut kuin merta. Tänne niin, pieni suomalainen. Mulla näkyy, tuo... mihin toi chunkki loppuu, et se ei oo silleen ihan kahden. Niin. Tuolla on tää, tuon näkee koht myöhemmin, miksi tuolla on savu. Käydään vaan siihen. Se on just tää kirkossa. No pitää muuten muuttaa, koska... Tää on aika tämmönen pyhiinvaellus. Pyhiinvaellusreitti. Olitsä tehnyt tänne tietä muuta kuin tää metroa? Tänne ei oo tietä. Koska mun idea oli tehdä sellanen niinku... kansallispuisto tavallaan tohon matkalle perälasta tänne näin. Ja sit niinku tehdä sinne niinku sellasii campfireja, telttoi. Kansallispuisto, herra jumala. Ja tota... No, mikä siinä? Niinku sellanen yleinen vaan sellanen... No. Siisti on. Sit täs... jossain kohtaa sellanen... Ehkä me mentiin ohi siitä tota jo. Jossain kohtaa se on sellainen sneake, et voi vahingossa kääntää sinne kaivoksen päin. Okay. Nyt me ollaan täällä. Rautavuoren luostarissa. Luostarin kanssa tosi makea. Tuolla on tää... tommonen hautakumpu. Toi on hauta tosi makea. Joo. Niin onkin, joo totta. Siinä näkyy tosi makea vuoret näkyy. Näkyy tuolla. Me sanoin vielä Optifine vähän paremmin. Mut siinä on tosiaan pieni hautakivi. Jos mä oon kannattanut kattaa vielä tästä nopeen. Tää takana. Nää chunkit nyt lagaa, mut muuten täällä on Optifine hyvä. Nee. Nyt kun mä saadaan se nopeampi servo, ja jos mä saan sen uuden koneen tää, niin... Täällä vielä, tuutko tänne ulkopuolelle? Kivi. Joo. Voit siellä sisällä, joo. Täällä on, no on vaan tällasii tota, mitä tuolki on. Näitä oli vielä siinä Leevin saari ulkopuolella kans muutama. No. Sit siinä on noin kukat laitettu... Rauhanen siellä. Ja siin tota... Siis nyt eikö näyt noin? Jos mä sivuttaen katon, niin Forge näkyy tuolla. Just. Niin, mutta
sitten jos mä katson eteenpäin, niin sitten tulee toi viiva. Niin. Vähän harmi. Tää on tosiaan hyvät näkymät, kun näkyy melkein koko servu täältä. Siinä tota, aiemmin kun mulla oli 48 tuo renderissä, niin sen näki. Mulla on se 40 ennen kuin aletaan auttaa. Ja niin, siis jos sä nyt katsot tänne vasemmalle, niin toi on niinku kansallispuistyyli, niin tossa on niinku näitä puita ja tota, tosta aavaalueet. Niin sit mä just ajattelin, että tonne tekee se pieniä teitä ja kaikkea vastaavaa, niin sit tuli sellainen hienompi tie. Sit vähän karhuja jo. Tässä ei kyllä normikarhuja oo tossa pelissä. Ei oo vielä. Sitä on tosiaan... Just kun 1.14 tuli, niin mä tein. Tässä on sama risti kans maassa. No, joo. Tässä on tosiaan alttareita. Kukousalttareita. Mitä sä sellit nää oli? Joo, alttareita. Mä en tiedä, siis Elder Scrollsis. Se on legit siitä. Kun sä niinku painat tätä, niin sä saat kaikki sun sairaudet pois. Ja tota... No se on helppoa. Mä en legit tiedä, mitä jengi oikeesti tekee alttareilla, mutta niinku ne on alttareita. Joo, voi tänne... tulla uskoa tältäkin. Eep. Klikkaa tätä, sit on kaikki hyvin. Jep, sit tässä on tää, missä pappi puhuu. Yleensä. Mm. Tää on ihan hieno näköinen. Oliko siinä kirjassa mitään? Ei, tää on tyhjä. Mä ajattelin, että mä olisin... Kirjas sinne joku rukous. No kun mä just sitä, että... Mulla on idea, että tota... Että pitää myöntää, mulla on... Täällä Edgar, että laittaa... main campin alkusanat tota. Teet sen sinne sun military baseen, sinne se voi... Joo. No se olisi siltikin todella mauta. Ja sit tota... Toinen oli se, että mä oikeastaan ajattelin laittaa vaan sen raamatun alkusanan. Tiedät, siellä lukisi raamattu. Ja sit niinku, siitä mennä eteenpäin. Mut kun sä et voi copy-pastea mitään noihin Minecraftin kirjoihin. Niin tota... Niin sä otat sanastanaa kirjoittaa. Niin tota, sit ne otat sanastanaa kirjoittaa, mä olisin, että en mä jaksa. Ja tässä on nyt just näitä kryptejä, tota. Tällaiset ne tulis näyttää. Väärinpä laitetut chestit. Tota... Tän niiden mä tuun pöllit kanssani mun linnan alle jossain kohtaa. Nep, sit tässä on tota... Tää on niinku viinikellari, se on sika hieno. Nep. Tän Arvidulla nimeäis vesipulloja vielä. Nep. Eri viineiks. Ja sit tiedät siihen vaikka vuosikerta. Nep. Pystyt sä juoda niitä vaan vesipulloja? Mun mielestä joo. Pystyt juoda niitä. Mun mielestä joo. En kerro. Tehän tapahdu sit mitään. Niin, tai sit voi laittaa vaan se potion, missä on mitään efektiä. Niin ei, kun laitetaan se potion, missä tulee joku poison. Ei, mut kun... sitä ei saa. Se mikä nousee, mikä tulee sit bufferfishista, sä voit tehdä sellaista potionia. Se, mä ajattelin, että jos se saisi jotenkin säädettyä kommandeilla tai olla vastaava, niin se olisi läppäten sellaisia alkoholipulloja, mistä tulisi nousee. Alkaisi pää heittää. Mut siinä on kyllä niinku... Mitä nyt tähän vielä tää loppu sanoi? Mennään ulos täältä. Tässä olisi tää... Et näkee tyylikkäästi tän niinku... Et tänne tää on tavallaan niinku... Servun tavallaan loppu sillä lailla niinku tota... Ja mitä kuinka moni kattoo tänne asti? Tai sit jengi skippaa tänne loppuun, tiiätsä? Täällä tulee servut jonkun verran videoit jatkossa. Ja livestreami tulee myös. Tätä mä oikeesti tykkään pelaa tosi paljon. Koska ei tarvitse tryhardaa yhtään. Tosi kuin CS:ssä. Kun siinä se menee aina sit tappeluksi, jos haluu pelaa tosissaan. Ja sit... Joona on Australiassa, niin... Niin. Ja nyt sieltä tyylikästi vaan tiputti alas. Niin, et sit justiinsa kun yks Joona, kenen kanssa me ollaan pelattu eniten CS:ää, niin ei oo Suomessa, niin on vähän vaikeus. Grindi ei lopu koskaan, et Silveriltä Master taas sinne pudottiin takas Goldista. Assyllä kyllä pelataan sit sitäkin, ei hätää, et kyllä on molemmista tulossa ehkä videoa. Lopetetaan tää servun pelaaminen ensi vuonna, kun meidän kaupunki on tähän asti. Tuolta. Eikö saattaa kestää? Kyllä se menee. Ei muuta kuin kiitos katsomisesta. Muistakaa tilata näitä seuraava video. Moi moi!